Hello jälleen, Kuningaspääkkinä jälleen tuuraamassa Radio Vaasan toimittajia. Seuraavassa Dianka, tällä hetkellä, mitkä sun neinin fiilikset? Ihan loistavat, aika hikiset. Tuli tosi kuuma tuolla keikalla. En tiedä saako tällaista infoa kertoa, mutta se on nyt päällimmäinen turva kyllä. Se on kyllä ihan positiivinen, kun olet sillä mennä. Joululevy tipahteli. Joo. Kerro vähän levystä. No eilen tosiaan julkaistiin, sen levynimi on Kerran joulun aikaan. Nythän on vielä marraskuun, mutta se sopii oikein ihanasti marraskuun ja joulukuun iltoihin. Just semmonen joulusta kaunista musaa siellä on. Että, aika paljon semmosia klassikojoulubiisejä ja sitten muutamia vähän uudempia kanssa. No niin, sehän kuulostaa tavallaan loistavalta. Päätämme lähetyksen tähän. Tällä jatketaan. Kiitos. Kiitos.